No hei. Näitä taas. Minä nyt aloitin tämän laatikon sisällön tekemisen tässä pikkuhiljaa ja tuommoinen määrä on vielä tähellä. Ja nämä helpommat tein ja poikkeen tästä. Helpommat poikkeen tuosta välistä ja nyt pitäisi tehdä näitä levyjä sitten. Joo, tää on vähän semmonen kinkkisempi homma. Kun tähän levyyn siis tulee napaa silleen, että tämä levy on siinä keskellä. Ja näitä on 30 kappaletta. Ja minä tuossa eilen pähkäilin vähän, että miten minä tämän tekisin silleen fiksusti. Enkä tiedä, onko se nyt sitten fiksusti vai ei. Ja minä nyt tein tämmöisiä aihioita. Tein 15 ja tästä tulee niin kuin 2 tuommoista holkkia, mitä tuossa tein jo vähän tämmöisiä holkkeja. Siinä on toi alake. Sen takia, että minä sitten painan tuon levyn tätä alaketta vasten, niin se asettuu sitten oikealle kohdalle ja suoraan. Ja näihin siis tulee sitten niinku reikä näihin levyihin. Saas nähdä, toimiiko tämä mun suunnitelma vai tuliko 30 kappaletta susia sitten. En tiedä. Sen näkee sitten, kun pääsee hitsailemaan. Joo. Aloitellaas.
Joo, siinä on nyt se, se äskeinen aihio. Siitä tuli 2 holkkaa. Ja tonne muuten joukkoon. Okei, sit se pitäis miettiä, että miten minä ajan tämän reijän näihin levyihin. Pitäisiköhän mä kokea pehmeitä leukoja melkein. Näistä voisi joku olla sellainen. Kokeillaan näitä. Ei. Nämä vois olla. Se pitäisi olla sen kokoinen tämä leuto, että sinne mahtuu se napaa tänne väliin, tonne noin. Se napaa pitäisi mahtua tuonne. Tosin se tulee tuota alaketta vasten tuo levy, näin, niin sehän riittää, kun se menisi vaan tämän verran tonne. Kyllä. Miten rohkelen näitä leukoja? Ja 3. Voi vittu! Kokeillaan sitten, mitenkä tämä 12 hampaan, eli se on silloin 3 jaolle, niin se pitäisi sattua ihan hyvin näihin, noin. Sehän on hyvä. Hyvä, hyvä.
minä teen nyt ensin tämmöisen testikappaleen. Kokeilen, toimiks toi homma silleen niin kuin minä ajattelin. Näin. Kyllähän se taas onnistuu, mitä mä ajattelin. Nyt se painetaan tätä olaketta vasten. Tuota vasten. Ja hitsottaa täältä kiinni. Sitten uudestaan tuolta ulkoa se leukojen väliin ja sorvattaan tänne H7. Jee! Yeah. Eka tehty. Ja 30 puuttuu. 29 puuttuu. Sitten hitsaileen. Thank you.
Sitten olisi taas se koneistuksen vuoro. Nämä on nyt hitsattu. Ja saamaata siisti vähän ensin. Sitten teen ton muun koneistuksen siihen sen jälkeen.